Jees. Kävi kaveri auttamassa noita ksenoneiden kanssa, niin oli jumalalta toi uusista ksenoneista hajalla tää boksi. Ei kulkenut virta sieltä läpi. Ja se teki jonkinnäköisen ihme patentin tuohon noin. Kyllä sen näkee, että niin sanottu sähköinsinööri osaa homma paremmin tehdä kuin tämmöinen normaali perusjuntti. Mutta ei siinä mitään, se on pääasia, että jumalauta xenonit toimii nyt. Kyllä ne viimetteeksi toimi, ne toimi pelkästään ajovalot. Mutta kun yritti kytkeä kaukovalon, ne yritti kytkeytyä noin lamput päälle, mutta ja ilmeisesti joku rele hajelle tuosta boksista. Niin jos se teki tosiaan patentti, millä toimii. Nyt on xenonit, ajovalot, ajovalot, kaukovalot. Katsotaan täältä ne on kokonaan virra pois. Tuo on ajovalot. Nyt kyllä vittu näkee. Vittu on niin hyvä mieli, eikö ole minkäännäköisiä lisäkatkaisimia nyt. Tällainen se homma pelittää.